Hyvää päivää, Rike tässä, moi. Olin tuossa kauppaa ajamassa tämmöstä kiertoreittiä, niin niin mukava sää ja kaunis keli ja muutenkin kaikki suhteellisen hyvin just tänään, niin ajattelin tämmösen pienen videon tehdä tässä. Pysähdyin tähän Tykkimään huvipuiston. Varmasti moni, joka ei olekaan Kouvolasta, niin moni muukin kuin kouvolalainen tietää tämän paikan, eli Tykkimään huvipuisto täällä. Sehän ei ole auki, siellä on nyt korjaustyöt menossa tulevaa sesonkia varten. Se on mennyt tuossa elokuun lopussa muistaakseni kiinni, niin talvilevolla, mutta tulin nyt kattelee vaan, mitä täältä löytyy. Tässä on Kouvolan seudusta pientä esittelyä. Arboretum Mustila. Se on ihan jees paikka, jos tykkää isoista puista, kukista, tämmöisistä kasvipolitiikoista, niin suosittelen, on kerran käynyt. Verlan tehdasmuseo ihan jees, on kerran käynyt sielläkin. Tykkimään huvipuisto, missä nyt ollaan tässä parkkipaikalla. Huvipuistot ei ole ihan mun juttu, mutta ihan kiva käydä vaikka jäätelö siellä syövässä ja katteleessa vaikka eläimiä siellä minimaatilaa vai mikä se on. Repoveden kansallispuisto, siitähän mulla on jo video. Se on ihan huikea paikka, suosittelen ehdottomasti. Ihan huikea paikka. Koski Golf. Golf ei sykätä minun millään tavalla, siis se on niinku, siis jos joku tykkää golfista, niin se on oikeesti tosi hieno juttu. Mä en dissaa kenenkään harrastuksia. Good for you, jos tykkäätte golfista, mutta ei jatkoa mulla. Kausala Iitin kuntakeskus. Mitäs tästä nyt sanois? Vilkas tori, yli 130-vuotiaan markkinaperinne, mutta ei nyt ihan rehellisyyden nimissä, niin Kausalas ihan hirveästi nähtävää oo. Ja Iitti on sinänsä nykyään vähän ehkä tässä Kouvolan seutu kyltistä, tämä lienee aika vanha, mutta tässä Kouvolan seutu kyltissä niin Iitin oleminen on vähän kyseenalaista, koska Iittihän ei halua olla Kouvolankaan oikein missään tekemisissä, vai että on maakuntaakin, niin pysykö siellä Päijät-Hämeessä. Kausalas on kyllä erinomainen tori siinä mielessä, että jos haluaa käydä näitä vekottimia esittelees ja vähän venyttelees virtuaalista meisseliä siellä ja kaikkea muuta chattailemassa ihmisten kanssa, niin siellä on ihan hitokseen autoja. Iltaisin muutamasti on käynyt. Täytyisi joskus viikonloppuna taas käydä Kausalan torilla. Siellä on ihan kivaa sinänsä iltaisin, ei mitään vikaa, ja siellä paikalliset nuoret juo pussikaljaa myös. Iitti Golf, samaa sarjaa tuon kanssa. Kävelykatu Manski. Tähän kyllä herätti minussa spontaanin naurun pyrähdyksen. Kouvolan elävä kaupunki, keskusta, kävelykatu ja sen yhteydessä monipuoliset ostosmahdollisuudet ja paljon mielenkiintoisia tapahtumia. No miten mä luonnehtisin Kouvolan keskustaa? Mulla on tiettävästi aika paljon katsojia, seuraajia, niin Kouvolan seudulta, niin te tiedätte ja varmasti moni muukin on ehkä Kouvolassa käynyt. Niin 2010-luvun alussa toi kiihty tää, että Kouvolan keskusta on kyllä siis niin kuin liikkeiden puolesta autioitunut lähes täysin. Ei siellä ole oikeastaan mitään ostosmahdollisuuksia, se on surullista, mutta Manskilla on kyllä ihan hienot valot. Niistä plussa, mutta ei siellä kyllä shoppailemaan pääse, että älkää tulko shoppailemaan Kouvolan keskustaa. Jaa, täällä on kuljetukset käynnissä. Ihan hieno, minkäs minä olisin zoomannut, mutta hieno tommonen KK-teippauksella oleva kuorma-auto. Niin, älkää tulko shoppailemaan Kouvolaa, voi tänne muuta
muuten tullut. Muuten tää on ihan mesta. Mesta. Nastamesta piti sanoa, mutta sanotaan nyt, että tää on myös mesta. Ja joku on joskus kysynyt, että miksi mä koko ajan heilun näissä videoissa, siis kävelen edestakas. Niin en tiedä, se on varmaan joku semmonen tapa. Se on tosi ärsyttävä, mä tiedän sen. Sori, yritän hillitä liikkeen tarvettani kyllä kaikin mahdollisin keinoin. Mutta ei video ilman Demaria, niin perehdytään vähän. Joo, elikkä. E92 tuli eilen huollosta. Ei mitään dramaattista, ihan suunniteltu huolto. Etujarrulevyt oli siinä kuosissa, että ne ei olisi enää mennyt kyllä katastuksesta läpi. Toki näitä korjauksiahan ei tehdä sen takia, että ne ei mene katastuksesta läpi, vaan sen takia, että olisi turvallista autoilla. Mutta täällä on nyt uudet levyt. Nämä on Brembon Extra, tämmöiset reitetyt levyt. Kannattaa panostaa ehkä vähän laadukkaampiin jarrulevyihin. Siinä on ihan semmonen juttu, että jos menee noilla halpislevyillä, niin ne tuppaa menee kierroks aika nopeasti ja ravistaa sitten. Ja ei ole hyvä. Not good. Konehuoneessakin käytiin, eli sytytystulpat vaihdettiin. Ihan perus tämmönen huoltojobi. Varmasti alan tekee näitä jatko siten, mutta nyt käytiin vielä ammattitaitoista korjaamoa tässä. Ihan hyvää hintaa korjas nämä kaikki jutut. Niin käytin sitten. Terveisiä vaan Kouvolan autohuoltoa. Siellä on hyvää porukkaa ja hyvä nopea palvelu ja hyvät hinnat. Niin tulpat ja asentaja teki havainnon asiasta, mitä on jo epäillyt, tietämättä asiasta sinänsä yhtään mitään, avaamatta, näkemättä moottoria, niin asentaja kyllä sen vahvisti, että venttiilikoppa vuotaa öljyä. Se pitää tässä lähikuukausina katsoa kuntoon. Siinä on semmonen tuossa venttiilikopan tiivisteen vuodossa, että se öljy alkaa jossain vaiheessa, saattaa alkaa valua sinne sytytystulppien koloihin, niin se aiheuttaa sitten sytytyskatkoksia. Niin kiinnittäkää huomioon öljyvuotoihin. Erityisesti se öljyn suodattimen jalan tiiviste, öljyn lauduttimen tiivisteen ne vuodot, ne on kriittisiä, ettei tuu oikeesti vakavaa jälkeä. Puhuin niistä edellisessä videossa, mutta myös toi venttiilikoppa ja öljypohja tuolla alla, niin ne. Mutta joo, tulpat. Sinänsä tämmönen suora kutoskoneinen Bemari, niin siinä on vähän työlämpi toi sytytystulppien vaihto. Tuolla muuten zoomaakohan tää. Missä se menee? Mä adotin sen. Siellä menee NH90. Kutospyttysen Bemarin sytytystulppien vaihto on siinä mielessä vähän työlämpi, koska niin kun saatatte huomata, tästä tää alkaa tää moottori, niin tuolla viimeinen pytty täällä. Viimeinen tulppa, mikä pitää vaihtaa. Niin sehän merkitsee sitä, että kun tää menee pitkälle tuonne, mihin pitää päästä käsiksi, niin tää pitää tästä purkaa pois tästä tieltä. Tässä on toi
toi raitisilmasuodatin. Se on kyllä helppo vaihtaa. Siitä voisi tehdä seuraavaksi, kun se on ajankohtaista, niin do it yourself videon. Raitisilman suodattimen vaihdosta. Siellä on taas ärsyttää, kun täältä häviää vaan ruuveja. Toivottavasti niitä ei tipu väärin paikkoihin. En siis tiedä. Toi on siis ollut ihan auton ostosta. Alkaa epäilee, että toikin. Ruuveja puuttuu, mutta semmoista se on. Ruuvit on mullakin ollut usein aika löysällä. Niin. Ja toinen, mikä on ihan perus, kyllä huoltotoimenpide, mitä aion jatkossa tehdä itse, niin moottorin ilmansuodattimen vaihto. Se on aika yksinkertainen. Toki monissa muissa autoissa sekin on helpommin. Tää pitää tää koppauttaa tästä irti ja silleen, mutta semmoista pientä askartelua se on aina. Mut semmoset huollot. Sitten tuli semmonen mieleen, että täällä on muuten ihan hiton kylmä. Bossin sytytystulpat oli muuten laitettu tonne. Onpas se kylmää kelipukkaa, kuulkaa. Varmasti jokainen, joka tämmösen E9X-koppasen bemmin hankkii, niin osaa itse lukea käyttöohjekirjaa kyllä. En epäile sitä yhtään. Mutta ajattelin siitä huolimatta silti niin käy vähän näitä toimintoja tässä ajotietokoneen puolella ja tässä niin tässä läpi. Nyt menee se tuollainen KK-teippaus tossa. Joo. Hieno meininki. Niin katsotaan mitä täältä löytyy. Täältähän hallinnoidaan näitä kaikkia valintoja. Tuossa on toi PC eli Board Computer-näppäin. Tuossa on toi rulla. No ne näkyy kyllä itse asiassa paremmin täältä. Mutta tämän aikakauden Bemareissa niin vakkari on täällä. Täällä on tämmöinen ylimääräinen viiksi. Tää on ihan kätevä systeemi. Eli vakkari laitetaan päälle niin eteen. Sitten nopeutta säädetään silleen, että tälleen niin kuin kunnon nappaus eteen niin on 10 kilometriä plussaa. Tälleen vähitellen niin saa aina 1 kilometrin kerrallaan. Taakse sama juttu. Tälleen vähenee 10 kilsaa ja sitten yksitellen pienempiä nyppäyksiä. Ja pois sen saa, kun alas painaa, niin sitten se poistuu. Mut jos mennään nyt tähän, eli painellaan tuota BC näppäintä, niin täällähän on siis valintoja. Jos lähdetään täältä NS-alusta, niin seuraavaan tankkaukseen matkaili 228. Keskinopeus, keskikulutus. Olikohan se PC-näppäintä, kun painaa pari sekuntia pohjas, niin nyt keskikulutus on nollattu. Eli nyt jos haluaisin vaikka tästä mitata kulutuksen Lappeenrantaa, että paljon tää vie, niin nyt lähdetään vaan ajaa ja sitten Lappeenrannassa katsotaan lopputulos. Sitten seuraavaan hetkellinen kulutus. Siinähän ne sitten olikin. Nää oli siis tuosta PC-näppäintä painamalla. Sitten mennään tuohon rullaan. Tähän. Niin rullasta, jos lähdetään tässä järjestyksessä, niin tästä voi ton mittariston valon säätää himmeämmäksi tai kirkkaammaksi. Nyt se on kaikista kirkkain mahdollinen, mutta sitä voi säätää himmeämmäksi.
tässä tapauksessa. Sitten on check control. Painetaan PC-näppäintä, niin katsotaan. Tässä se kertoo kaikki viat tai huomiot. Niitä ei ole tällä hetkellä kuin yksi vaan, eli se on toi polttimo on palannut. Mut jos check control, tuosta painaa sen ja siinä lukee check ok, niin silloin ei ole löydetty mitään vikoja. Tossa kun on toi kolmio, niin se kertoo, että on joku semmonen niinku viesti, että nyt on jotain, mihin pitää kiinnittää huomioon. Mut jos jatketaan sitten. Eli noin käytiin läpi. Oil, niin kuin ehkä moni tietää, niin tämmöisessä ainakin E9X-perheen bensaversioissa, niin se menee aina muuten pois, kun ei paina vähän, tai tee mitään vähän aikaa, mennään kohta uudestaan siihen, niin E9X-bensaversioissa, niin käsittääkseni olisiko, en tiedä, en nyt sano mitään, olisiko E6X-kin perheessä, mutta bensaversioissa ei ole fyysistä öljyn mittatikkua tuolla konehuoneessa, dieselversioissa on, mutta se tarkoittaa siis sitä, että öljyn toi mittaus suoritetaan täältä. Tästä painetaan taas, mennään tähän ja BC. Tää kertoo, että nyt on ÖK, OK, tuossa on min ja max, eli se on nyt vielä inasen verran minimin yläpuolella, ja sitten pitää litra lisätä. Tässä on öljynvaihto tehty 5200 kilsaa sitten. Et silleen, ja tuon öljyn mittausta varten niin moottorin pitäisi olla lämmennyt sitten käyttölämpimäksi. Sitten täällä on toi rengaspaine, resetti, kellon, päivämäärän settaukset, sitten on service info, eli täällä on kerrotaan, että mitä aikaa mihinkin jäljellä. Eli tuossa on jarruneste. Sehän on ensi helmikuussa tämän mukaan due date. Sytytystulpat vaihdettiin just, ja tässä on myös tämä oikeaoppisesti nollattu tämä. Eli 100 000 kilsaa seuraaviin sytytystulppien vaihtoihin. Etujarrut 50 000. Sitten tää on joku tämmönen, olisiko tää joku tsekkaus. Öljyt. Tästä puhuttiin siinä edellisellä videolla, siinä vuospemuja videolla just tosta, että pitkät vaihtovälit, eli tämän mukaan olisi vielä 20 000 kilsaa tai ajallisesti 6.24. Takajarrut. Toi on toi ilmansuodatin. Siinhän ne olikin. Ne huoltotarpeet. Sitten nämä on tuosta, täältä voi käydä muuttamassa noita mittayksiköitä, jos vaikka haluaisi lämpötilan Fahrenheitteina tai keskikulutuksen miles per gallon, niin sieltä vaan vaihtelee. Sitten täällä on erilaisia toimintoja muokata kaikkea lukitukseen liittyviä, saattovaloihin, erilaisiin juttuihin liittyviä. Mut siinä oli nyt noin. Niin mitäs muuta tässä nyt? Turhaa länkyttämää, lähetään. Vähän purasin kieleen. Kiva. Lähetään ajaa.
Ja huomiona siis, että tämähän on AI-drivellinen versio, eli jos olisi iDrive, niin näitä samoja infojahan katsottaisiin täältä näytöltä. Voi varmaan iDrivelle katsoa ihan tälleenkin, mitä nyt näytin, mutta näytöltä tässä on semmoinen rulla, millä käytetään sitä. Mutta toivottavasti seuraavasta pemusta. Mulla on 40 synttärilahjaksi itselleni. Olen ajatellut ostaa 335 Iivarin, eli se on seuraava autohankinta. Semmoinen kristallisoi. Täällä on, täällä on sama ongelma kuin siinä 335, niin nämä väsyy nämä. Radion näyttö kyllä ihan, toi on ihan mennyt ihan tommoseksi. Mutta ei kai se mitään. Jospa me lähden tästä nyt kauppaan, niin kuvataan nyt vähän vielä ajopätkää, kun ajaminen on aina niin hauskaa. Mut siellä on tosiaan Cannon Hill, eli Tykkimäen huvipuisto. Joo, hetki sitten tuli lähettyä tuolta Tykkimäen huvipuiston parkkipaikalta ja tultiin tähän Kutostien risteykseen. Se onkin ruuhka-aika, kuulkaa. Tykkimäestä on myös toi moottorirata, jollekin saattaa olla sekin tuttu. On käynyt sen puitteissa täällä Kouvolassa. Joo. Jossain vaiheessa ne alkaa tätä vissiin parantaa, tätä tietä. Tää on kyllä aika, jos rahoitus tulee, tää on aika surkea. Taas toi. Aika surkee, että liikennemääriin nähden, niin kun ei täällä oikein pääse. No sitten tuonne Lappeenrantaan päin, niin siinä on hyvä baanaa, mutta täällä Kouvolan kohdalla niin tää Kutostie, niin ei oo kovin hyvä, just ei pääse ohi ja silleen, mutta ne on nyt suunnitelmathan on tehty, mutta se rahoitus on aina tietysti se kysymysmerkki, mutta tuolla on toi Tykkimäen camping-puoli ja vesipuisto. Tuosta mennään yli, niin päästään sieltä huvipuistosta tuonne vesipuiston ja camping-alueen puolelle. Niin, rahoitus on aina se suuri mysteeri jo kaikissa näissä jutuissa. Sehän alkaisi kohta, kuulkaas, olemaan toi kesäaika loppuu ja sehän merkkaa sitä, että eikö ne siinä kesäajan loppumisen tienoilla sitten noi talvirajoitukset tuu, jolloin Kouvolassa niin täällä aika pitkälti, on täällä satasen teitä vähän talvellakin, mutta aika pitkälti niin lasketaan 80. Mä en kuulkaa ihan rehellisyyden nimissä muistais kunnolla minkälaiset talvivanteet tässä on tässä autossa. Itämään ne kyllä lastannut tänne ja lastannut poiskin täältä ja nähnyt kuviakin, mutta tässä on muistaakseni Bemun omat vanteet. Mut vähän semmoset just pappatyyliset, niin sanotusti ketään dissaamatta, mutta ei ehkä ihan mun. Mun tyyliset. Mut jos teillä mahdollisuus on, niin lähtekää nyt ihmeessä ulos ainakin täällä Etelä-Suomessa. On ilmeisen mahtava keli kyllä siihen. Alkaa kyllä olla aika raikasta, että +4,5 asteita. Että ei se kulkaa enää
Kesä täällä ei oo. Pari kuukautta sitten oli vielä yli 30 taisi olla ja nyt on enää 4. Ne laski just 4. Semmosta se on. Jaksaako kukaan tämmösiä ajopätkiä kattoo, mutta ei tiedä, miksei nyt tee kaiken näköistä, kuulkaa. Mut jos haluatte julkisesti teidän BMW:n mun arvosteltavaksi, ei tarvitse tulla itse pärställään missään tapauksessa kameran eteen. Se ei ole missään nimessä vaatimus, että mä kyllä hoidan. Voi itse kertoa autostaa kyllä. Se ei ole myöskään yhtään poissuljettu. Jos haluaa kertoa itse autostaan, niin sitten kertoo. Mutta minä kyllä hoidan spiikkaukset ja kaikki tämmöset. Niin mä otan kyllä mielellään eri ikäisiä, erilaisia bemareita testiin. Jos on tarpeeksi paljon halukkaita, niin mä voisin oikeastaan tehdä semmonen Rike testaa bemareita sarjan tälle mun channelille. Kiinnostais kyllä vähän vanhemmatkin bemut ja just tämmöset legendaariset takavetomanuaalit ja kaikki, niin olkaa yhteydessä. Outinen vaan on mun Instagram, jos teillä ei ole Instagramia, niin keksitään sitten jotain muita viestintäkeinoja, kuten vaikka savumerkit. Mä oon nyt täällä veturissa, tulin tänne tosiaan kauppaan, niin ei kai siinä muuta kuin kaikille oikein hyvää päivän jatkoa. Se on muuten vielä semmonen asia, niin mä oon monesti miettinyt tätä asiaa. Täällä esim. Veturissa on aika iso tää parkkipaikka. Niin mikä suomalaisilla on semmoinen niin kuin laumautumisen tarve? Että jos parkkipaikalla on aika hyvin tilaa, kuten vaikka nyt tässä. Jos mä pysäköin tuonne kauas, niin kun mä tuun takas, niin siinä on yleensä semmoinen 2-3 autoa sen ympärillä. Silleen ihan kiinni. Mä nyt jätin tuon yhden ruudun väliä. Mut silleen, niin kun, että haluu pysäköidä rauhas, niin no, en tiedä. Se on semmonen, tietysti on ihan kiva kuulua laumaa ja puskeekohan se vähän syysflunssaa päälle. Nyt on ollut liikkeellä tossa tyttöystävällä aika paha flunssa. Ei ole siis koronasta kyse, vaan ihan koronaan nega, mutta jotain influenssaa tai jotain. Parilla muullakin tutulla on ollut, että koitetaan pysyä terveinä. Niin kaikille oikein hauskaa viikon jatkoa ja nähdään taas. En tiedä missä merkeissä, mutta nähdään jossain merkeissä. Ollaan yhteyksissä. Moro!